Ahman kotiseutuja ovat Euroopan, Aasian ja Amerikan pohjoisosat. Se on tanakkarakenteinen peto, pää leveä ja lyhyt, kuono suippo, pienet silmät kaukana toisistaan. Vartalo on lyhyt ja paksu, raajat verrattain korkeat, kynnet pitkät, terävät ja hyvin vaaleat. Pituus on metrin paikkeilla, mistä hännän osalle tulee parikymmentä senttiä. Turkki on tiheä ja pitkäkarvainen, ruskea tai melkein musta. Kupeella kulkee vaaleampi juova. Ahma on suurten saloseutujen asukas. Enimmäkseen se on liikkeellä öisin, hiipien hiljaa saaliinsa kimppuun tai juosten lyhyin hyppäyksin. Se syö parhaasta päästä pieniä nisäkkäitä sekä lintuja, hiiriä, sopuleja, jäniksiä ja metsäkanoja. Mutta aina se ei tyydy niin vaatimattomaan riistaan. Isompia otuksia vaaniessaan se asettuu kallion lohkareelle tai kiipeää terävillä kynsillään puuhun asettuen oksalle odottamaan, mistä loikkaa suuren saaliseläimen hirven tai poron selkään ja puraisee poikki kaulasuonet. Lapissa se on oikea porojen surma, ja lappalaiset vihaavatkin sitä sydämestään, vielä enemmän kuin hukkaa. Siperiassa se tappaa paljon myskihirviä, mutta kaataa myös karjaa ja lampaita, raadellen useimpia eläimiä kuin tarvitsee syödäkseen. Raatojakaan se ei halveksi. Suurilla saloilla liikkuvat erämiehet saavat sen vuoksi kärsiä monet harmit ja vahingot, kun se syö pyydyksiin tarttuneet linnut ja turkiseläimet. Eikä metsästäjä tahdo osata niin hyvin kätkeä saaliitaan ja ruokavarojaan, ettei se niitä löydä. Vaikka ne kaivaisi maahan ja peittäisi kivien alle, tarkkavainuinen ahma löytää ne sittenkin. Kaivaa esille ja syö suuhunsa tai turmelee. Ahmalla ei ole luonnossa montakaan vihollista. Isot pedot, karhu, susi ja ilves tuntuvat sitä karttavan, sillä se ei ole suinkaan halveksittava vastustaja. Ja muiden näätäeläinten tavoin se voi ahdistaessaan levittää iljettävää hajua. Arvokkaan nahan ja tekemiensä suurten vahinkojen takia sitä metsästetään innokkaasti. Ja esim. Meillä Suomessa maksavat sekä valtio että paikoin Lapissa yksityiset poroyhtiöt siitä hyvät tapporahat. Näin ahmasta kerrottiin kirjahyllystäni löytyvässä Maapallon eläinkuvasto-nimisessä teoksessa, jonka on toimittanut vuonna 1936 Lauri Hirvensalo. Tuon ajan kirjoittelu, vaikka se sinänsä pitääkin tiedoiltaan paikkansa, kuvaa hyvin ihmisten suhtautumista ahmaan. Mutta uskonpa, että mikäli olisi tiedetty, että ahma joskus olisi uhanalainen, kirjoittelun sävy olisi ollut toinen. Joka tapauksessa vuonna 2011 ahma on luokiteltu uhanalaisuudeltaan äärimmäisen uhanalaiseksi. Näin siihen arvioidaan kohdistuvan luonnossa erittäin korkea häviämisriski. Uhanalaisuuden kriteerinä pidetään kannan kokoa. 155 yksilön kokoinen populaatio on kovin pieni. Ja mikä tärkeintä, lisääntymiskykyisiä yksilöitä on alle 50. Tämä on äärimmäisen uhanalaiseksi määritellyn lajin lisääntymiskykyisten yksilöiden määrän raja-arvo. Uhanalaisuuden syyksi ja uhkatekijäksi on arvioitu metsästys. Uutena uhkatekijänä pidetään myös ilmastonmuutosta. Ahma on hyvin hidas lisääntymään.
Naaraat tekevät poikasiaan ensimmäisen kerran vasta 3-4-vuotiaina. Välivuodet poikastuotannossa ovat tavallisia. Naaras synnyttää maalis-huhtikuussa 2-4 poikasta lumen alle kaivettuun pesään. Poikaset seuraavat emoaan seuraavaan syksyyn saakka. Nykyisin tiedetään, että ahma on pääsääntöisesti raadon syöjä. Se on kömpelö saalista ja muihin suurpetoihin verrattuna. Ahman ruokalistalle kuitenkin kuuluvat porot, hirvet, susien tappamat yleensä, keskikokoiset hirvieläimet kuten metsäpeurat, jänikset, jyrsijät, linnut ja myös lampaat. Otollisissa lumiolosuhteissa ahma pystyy tappamaan poroja tehokkaasti. Ahman luontaiseen käyttäytymiseen kuuluu, että se tappaa useita eläimiä kerralla ja kätkee lihaa huonompien saalisaikojen varalle. Tästä on syntynyt virheellinen, mutta sitkeästi elävä käsitys, että ahma tappaisi poroja huvikseen. Suomen poronhoitoalueella ahma aiheuttaa merkittäviä porovahinkoja. WWF ajaa aktiivisesti ahman ja muiden suurpetujen poroilla aiheuttamien vahinkojen korvausjärjestelmän uudistamista. WWF esittää, että korvaukset maksettaisiin alueella elävän ja lisääntyvän suurpetokannan koon perusteella. Tällainen korvausjärjestelmä on Suomessa käytössä maakotkalla ja muun muassa Ruotsissa myös ahmalla. Toistaiseksi korvauksia ahman tappamista poroista maksetaan ahman tappamien porojen lukumäärän perusteella.